Nyt kun ollaan ollut täällä mettässä niin kauan, niin mä lähden pois. Älä osti kauaa. Et sä etsi sinne mettää. Ennen. Moikka. Moikka. Olisikohan mun mennä jo? Misköhän Mika on? Eikö se pitänyt tulla jo? No mä voin kärättiä. Otka tässä. Okei. Okay. Oi ei, mä en halua mennä sinne nopeuttaa. Mun pitäis käydä vessassa tuolla. No mene nopeasti, voi ei. Tiedä aika kauan, mennään etsiä sitä. Joo, mennään.